Isä Hakola, ja näin lähdetään liikkeelle yhdessä paikalle. Ja tulee vähän enemmänkin siinä autoin sammui ja nyt Koivistolla, nyt on jatkohaaveen mennyt yleisessä luokassa. Päätavoite lieneekin ne saivan varmasti. On kierros matkaa maaliin. Välimäki ykkös paikalla, kakkosena Hakola ja kolmantena. Tämä kolmikorakkaisena sikäli mikäli jos loppuun asti mitään takana on tulossa Kroholmia tukkua, eli tukkuu varmasti mielisi vielä tässä vaiheessa jatkoa. Oi vitsi! Vartti välimäki, seura Karvia Nuuaa kautta moottorikerhoa ja mitä tapahtuu kolmospaikalla, siellä mennään omaan lukuunsa. Eli Kroholmi on näin nelospaikalle, se on jatkossa ja kolmospaikalle nousee Mäntykoski, ne oli ole hyvä periaatteella. Välimäki menee A-finaaliin, 8, Keinänen B-finaaliin, sijoituslähtö kakkosiin, parempiin menee Mäntykoski ja sijoitus erälähtö ykkösiin.